Tämä kirja paljastaa salaisuuden Hitlerin ja Miriamin välillä. Kirja on saanut inspiraationsa tositapahtumista. Sotaa edeltäneessä Viinissä nuori juutalainen nainen nimeltä Miriam tapasi kamppailevan taidemaalarin Adolf Hitlerin. Hitler oli hiljainen, intensiivinen ja omituisen manneettinen. Heidän välilleen kasvoi vetovoima, joka vastusti heidän jakautuneen maailmansa kaikkia sääntöjä sellaista, jota kumpikaan perhe ei koskaan voinut hyväksyä. Mutta muinaisen historian varjoissa liikkui jotain muuta. Pergamonin alttarin raunioista, jotka kaivettiin esiin ja tuotiin Berliiniin, vapautui muinainen olento, pimeä vallan ja vihan henki. Se löysi tiensä Hitlerin luo kuiskaten kohtalon lupauksia. Kun sota tuli, olento pelasti hänet kuolemalta, mutta vastineeksi vaati tottelevaisuutta. Ja verta. Olento halveksi juutalaisia. Se vaati Hitleriä ryhtymään sen välikappaleeksi kädeksi, joka toteuttaisi sen koston maailmalle. Poliittinen järjestelmä vei Miriamin jopa keskitysleireille muiden juutalaisten kanssa. Hitler ei kuitenkaan voinut unohtaa Miriamia. Eikä saanut häntä mielestään. Ei myöskään Eva Braun, vaikka poliittisesti oli erittäin sopiva, ei pystynyt karkottamaan Miriamia Hitlerin tähtäimestä. Lopulta Hitler päätti pelastaa Miriamin juuri ennen omia häitään. Lue lisää kirjasta. Hitler ja Miriam. Kirjoittanut Timo Vilo. Kiitos mielenkiinnostasi.